Rallikarin lomakylä on valittu vuoden 2019 yksityiseksi vuoden leirintäalueeksi. Nallikari on tunnettu vuosikymmenten aikana erittäin monipuolisena, myöskin kansainvälisesti vetovoimaisena leirintäalueena. Nallikarin leirintäalueen historia lähtee tuolta 50-luvulta. Eli silloin on lähdetty kehittämään ensimmäisiä rakennuksia ja telttapaikkoja alueelle. Tällainen kunnianosoitus, mikä me saatiin SF Caravanilta, niin tuntuu erityisen hyvältä, koska se tulee meidän asiakkailta. Eli asiakkaat ensisijaisesti ovat äänestäneet meidän Suomen parhaaksi leirintäalueeksi, niin me ollaan tosi ylpeitä ja otettuja tästä. Nallikarin lomakylästä löytyy tällä hetkellä huviloita, lomamökkejä, kesämökkejä ja sitten leirintäalue, jossa on matkailuajoneuvopaikkoja ja telttapaikkoja. Eli meillä on hyvin laajasti laidasta laitaan niin uudempaa kuin vanhempaa ja voitaisiin sanoa, että jokaiselle jotain. Alue sijaitsee upean hiekkarannan ääressä. Vieressä on kylpylää. Täällä on lähes joka ikäryhmällä omia harrastusmahdollisuuksia ja katsottavaa ja kiinnostavia elämyksiä riittää ympäristössä. Toimitaan ympärivuotisesti. Meille voi tulla kesällä ja talvella. Löytyy kahvila, ravintolapalvelut, vastaanottopalvelut. Meillä Nallikarissa karavaanarit arvostaa eniten meidän sijaintia. Eli me ollaan tällaisessa puistomaisessa vehreässä ympäristössä saaressa, meren rannalla, mutta kuitenkin palveluja lähellä. Eli meiltä on vain muutaman kilometrin matka Oulun kaupungin keskustaan. Ja toisena tulee sitten siisteys ja rauhallisuus. Eli meillä on viihtyisä ja mukava olla. Ja mitä meillekin on annettu palautetta, niin hyvä asiakaspalvelu, ystävällinen asiakaspalvelu jo heti tuossa tullessa on myös noussut aika isoksi asiaksi. Tämä on erinomainen paikka yksityistä leirintäalueista karavaanarin viettää aikaa, kuten meillä on jo kokemuksia edellisiltä vuosilta.